Joudin tänään käymään Helsingissä sukuloimassa ja meno vitun dystopia. Nenärengastettuja kaljuja taistelulesboja, mistejä joka kadun kulmassa. Osalla reppun sisältö levitetty kadulle. Itsekseen puhuvia ihmisiä kävelemässä edestakaisin. Tyylikkäästi pukeutuneita ja laihoja hanavesimiä jonottamassa 9 euron frappuccinoja Starbucksissa. Romanikerjäläisiä heiluttelemassa pahvimukia. Lauoissa liikkuvia nekereitä, joista puolet soittaa musiikkia puhelimesta. Kodittomia syrjäytyneitä kusemassa minne sattuu. Jos tämä on se